No niin, hei vaan. Nyt tehdään, kuulkaa, silakkalaatikko. Mulla on tässä 370 grammaa silakoita. Ja päätin tehdä silakkalaatikkoa. En ole siitä videoa tehnytkään teille. Tää on muuten hyvä homma. Mä huuhtasin nimittäin nämä silakat ja laitoin ne sitten tähän valumaan, niin tää lusikka pitää tättää hyvin tässä näin paikallaan. Elikkä mä huuhtasin ja ne valutin tässä näin. Mutta mä kerron nopeasti vielä mitä muuta tähän tulee. Elikkä tässä on 200 grammaa Annapelle perunaa on tällä kertaa tässä. Sitten siihen tulee 1-2 sipulia, varmaan nämä kaksi sipulia, nämä on aika pieniä, niin laitetaan siihen. Sitten tulee munamaito, mulla on täällä jo kananmunat valmiina. Ja tulee maitoa, mutta mä laitan tämän maidon nyt pois, eli sitten tulee lopussa toi munamaito. Sitten tähän tulee tällä kertaa, kuulkaa, mä laitan sitruunan kuorta tähän munamaitoon. Perinteiseenhän en tiedä onko laitettu, mutta mä nyt laitan tätä sitruunaa, koska tää on niin hyvä. Se sitruunan kuori tuo ihanaa makua siihen. Sitten tulee valkopippuria näihin silakkojen päälle. Mä suolaan niitä vähäsen. Mulla on tässä merisuolaa. Mä levitän ne tähän, vähän kuivaan niitä ja mä laitan merisuolaa päälle ja sitten valkopippuria. Pikkusia. Ne saa siinä olla sen aikaa, kun mä oon viipaloinut nämä perunat ja sipulit. Sitten laitetaan, mulla on jo nyt uuni päällä. Tää on hirveän nopea homma. Ei tässä kauan mene. Mä laitan muuten tähän munamaitoon myös 1 purkin kermaa. Eli se kevyt kermaa tulee siihen. Tai tämmöstä 15% ruokakermaa. Tulee siihen myös sitten. Mutta lähdetäänpä siitä liikkeelle, että kuivataan nuo silakat kevyesti ja pistetään vähän suolaa ja valkopippuria niihin. No niin. Pistetään tähän vähän se vähän kuivataan niitä tässä. On helppo tehdä näin, kun levittää ne tähän talouspaperin päälle ja vähän painelee. Siis meillä tehtiin lapsuudessa, äiti teki paljon siis silakkaruokia. Taka silakkalaatikkoa ja silakkarullia niin uunissa, leiviuunissa paisto. Ja sitten siihen päälle tuli sitä sian kylkeä, mutta mä en tykkää. Se on kyllä hyvä, kun se on oikein rapea, mutta mä hirveän vähän ostan. Mä en oikeastaan tehnyt mitään ruokia siitä sian kyljestä ja mä en halua nyt. Sitten tähän tulee päälle voita, niin se nyt vie sen asian sitten. Eli ei ihan sillä vanhalla, että ei puuttuu se sian kylki tästä päältä. Voisi laittaa tietenkin pekonia ja siitä tulee vähän sitten savunmakua. Mutta mä laitan sitä voita, niin saa hyvän. Hyvin kuivahtaa näin. Jep.
Ja sitten laitetaan kaikki tonne biojätteen pussiin. Mulla on muuten tästä biojätepussistakin taitteluohje mun kanavalla. Mä aina kun mä rupean tekemään ruokaa, niin mä teen tämmösen. Tää on sitten hirveän kätevä, kun lähtee ulos lenkille, niin viedä saman tein. Mulla on tässä merisuolaa. Niin olin puhumassa sitä, että ennen vanhaan niin käytettiin myös semmoista jotain valmiiksi suolattuja silakoita. Ja sitten joissakin ohjeissa tosiaan niin suositellaan, että laitetaan niinku vesimäärään, niin jos on noin 400 grammaa tätä silakkafileitä, niin laitetaan noin 2 ruokalusikallista karkeata suolaa ja annetaan olla tunnin verran siinä. Mutta mulla nyt ei ole huushollisesta karkeata suolaakaan ja mä oon tehnyt nyt tällä lailla. Sitten mulla on tässä valkopippuria. Niin mä ripottelen täältä tähän valkopippuria. Meillä laitettiin aina valkopippuria ja mä laitan yleensä aina kalaruokiin valkopippuria. Näin. Tämä saa jäädä nyt tähän hetkeksi maustumaan. Mä siirrän tämän tuohon viereen ja sitten ruvetaan kuorimaan perunat ja sipulit. Näin. Ja mä tykkään tähän silakkalaatikkoon ja yleensäkin näihin tämmöisiin laatikoihin, niin johon tulee munamaitoa, niin kuoria nämä perunat, koska se on ihana, kun toi imee nämä perunat sitten oikein kunnolla sen munamaidon itteensä. Eli minä kuorin nyt nämä perunat tässä ja sitten viipaloidaan tuolla mandoliinilla. Mä en tiedä kuuluuko tonne teille, mutta mulla on siis tyttären kissa hoidossa. Kun tyttären perhe on siis perheineen, niin ne on tuolla Ylläksellä. Niin mulla on ollut koko viikon toi kissa hoidossa, niin se saa jonkun hepulikohtauksen, se juoksee tuolla. Ja leikkii. Mukava kaveri. Joo, ja mä en sitten tämän tarkemmin, tää riittää, niin mä en tämän tarkemmin näitä ala siistimään. Noin 1,2 kg on tässä perunoita. Ja tässä on kyllä näyttää olevan muutakin perunaa, yleisperunaa. Kaikki ei ole Annapelle-perunaa. Mutta ne menee hyvin tämmöisessä laatikkoruoassa. Hyvä. Eli siellä nyt on nämä ja sitten vielä sipuli. Kuoritaan ja nämä sipulit mä tosiaan niin puolitan ja saman tein niin leikkaa ihan tällä puukolla viipaleeksi. Ja tästä
Sipulit on siihen. Sitten tällä mandoliinilla niin mä siivutan noin perunat. Ja aina kannattaa käyttää tätä. Tässähän on siis mullani mahdollisuus. Tässä on 3,5 milliä lukee noin ja täällä on kummin päin laittaa. Niin tää nyt on kaikista paksuin mitä tällä nyt saa. Ja tosiaan tätä mandoliinia. Täällä on tämmöiset piikit, kun tää vetää tänne ylös. Niin tuolla on tämmöiset piikit. Mä tökkään tän niin kuin paksumman pään tänne kunnolla näin. Sitä voi ihan painaakin noin. Sitten tässä on tämmöiset nuolet. Niin. Ja täällä on tämmönen kisko. Niin. Näin. Ja sitten kun se menee tonne alas, niin sitten tästä painetaan. Näin. Saadaan sopivan kokoisia siiviä. Ja ihan alas asti. Näin. Nyt on koko peruna siivutettu. Ja uutta putkea. Sinne tökätään. Näin kun tekee, niin ei tarvitse pelätä, että sormet menee. Ja tää on nopea homma. Nyt se on tuossa kiskolla. Näin. Tähän saa myös tämmöiset terät. Tällä tulee tosi hyviä suikaleita kinkkukiusaukseen. Sitten saa vielä pienempää suikaletta. On käteinen. Alkaa vaan pikkusen toi terä menemään huonoksi tässä. Että en tiedä miten tämän pystyisi teroittamaan. Onko vinkkejä? Pystyykö tätä miten teroittamaan tätä mandoliinia? Tämän voisikin tämän mandoliinin laittaa myös tietenkin, kun tässä on tämmöiset reunat, niin tämän voisi laittaa tähän. Näin. Mutta mä nyt teen näin. Eli että tässä, se pysyy kyllä tässä aika hyvin. Mutta mä teen näin, että mä tästä teen tässä laudalla sen. Mä jatkan nyt tätä hommaa tässä. No niin, täällä on nyt perunat ja sipulit on siellä pohjalla. Nyt mä laitan tästä näitä perunoita takaisin tähän laariin. Ja nuo sipulit, niin mä pystyn niitä sitten sinne väleihin laittaa. Silakkalaatikko on kyllä hyvä. Toi maksoi 9,90 kiloa nuo silakat täällä Jyväskylässä. Tämän viikon on tuolla
mestariherkussa tarjouksessa. Mä ostin enemmänkin, mulla on pakasteessa. Mä laitoin pakasteeseen silakoita. Näyttää. Mulla on monta tämmöstä pakettia siellä. Sen kerran kun tuli ja kävi ostamassa, ei ne varmaan, mä en tiedä oikein, ennen ne oli halvempia, mutta nykyään on kaikki kallista. Oliiviöljytkin oli yhdessä toisessa kaupassa loppu. Mä oon ostanut aina sitä edullista oliiviöljyä Tokmannilta. Niin ei ollut oliiviöljyä. Sekin on niin kamalan kallista muuta. Näin. Nyt on tässä tarvittavat jutut. Siivoin vähän näitä pois ja voidellaan vuokaa ja ruvetaan latomaan vuokaa sitten. Siellä on biojätteessä hyvin tavaraa. Noin. Sitten mä voitelen tämän vuovan, kun tää on niin helppoa, niin tällä juoksevalla kasvisrasvalla. Voillakin voi laittaa. Mä laitan voita päälle, niin se riittää. Niin mä laitan tätä kasvisrasvaa. Pyöräytetään tuolta talouspaperilla. Mulla on täällä jauhettua tätä maustepippuria. Mä jauhan vielä vähän lisää. Mä tykkään sen maustaneissa tämmöisissä. Mulla on erilaisia mortteleita, niin nyt tehdään tällä pienellä. Perinteisellä meillä on lapsenakin tällä kummareilla kuulkaa. Aina mustapippuria kuin maustepippuria. Niin pieninä. Jauhelihapullia murekkeeseen. Hyvä. Siellä on se. No niin, sitten laitetaan perunat pohjalle. Sipulia. Sitten laitetaan suolaa. Noin. Maustepippuria. Näin. Ai että. Sitten täältä tämä päätähti. Elikkä silakka. Ja nämä laitetaan nahkapuoli ylöspäin. Noin. Sinne meni ne. Sitten laitetaan vielä.
Jätetään nämä loput pinnalle. Sitten laitetaan loput sipulit. Suolaa, merisuolaa. Perunat vie suolaa. Näin. Ja pippuria, maustepippuria. Tässä oli semmonen 10 maustepippuria. Näin. Ai että. Sitten laitetaan nämä loput silakkapihvit tähän. Silakkapihvit, onko mä puhunut silakkapihveistä koko ajan? Silakkafileet. Näin. Ai että. Sitten loput perunat. Noin. Sitten mulla on täällä niin vielä näitä perunoita, kun mä kokeilin noita ihan kuorineen, että millä mandoliinilla mä nää leikkaan, kun mulla on siis 2 mandoliinia. Niin niin mä laitan nämä, jotka on kuorineeni tähän päälle. 1 peruna tässä oli vielä. Ei mene hukkaan. Ja nythän tähän sitten mä ihan vähän kuivan näitä päällimmäisiä perunoita, kun nämä oli mulla vedessä. Nythän tähän sitten voisi laittaa sitä sian kylkisiivua. Sekin on ihan hyvä, kun se on oikein kunnolla, varsinkin kun äiti teki leiviuunissa, niin se on ihan mennyt semmoiseksi rapsakaksi, mutta se jää mulla muuten käyttämättä, niin mä en viitti laittaa sitä tähän. Sitten ripotellaan vielä tähän suolaa. Noin. Ja tätä pippuria. Näin. Sitten tehdään toi munamaito. Siis kananmunatkin oli, kuulkaa, tuossa lähikaupassa niin loppu. Ei ollut kuin tämmöisiä ruskeita vapaan kanan munia, tämmöisiä. Niin nämä on tosi pieniä. Ihan älyttömän pieniä. Niin täällä on 3 pientä kananmunaa. Pitäisikö laittaa 4? Ei, antaa olla, kyllä se riittää. Sitten rikki. Sitten laitetaan tänne maitoa ja kerma. Tässä on siis ruokakermaa.
2 desiä. Niin kaadetaan se. Noin. Ja sitten laitetaan 3 desiä maitoa. Eli yhteensä 5 desiä nestettä. 1, 2, 3. Ja tänne laitetaan kanssa vähän suolaa. Yksi 1/3 teelusikallista. Sitten laitetaan tätä valkopippuria. Oho. Ei ihan näin paljon. Minäpäs pistän takaisin tuohon purkkiin tätä. Yksi 1/3 teelusikallista. Tuli valkopippuria sinne vielä. Ja sitten laitetaan tätä sitruunakuorta. Tästä näin, niin tää on pesty tää sitruuna. Mulla on, siis mä oon ostanut semmoisen ison pussin sitruunaa, niin siksi mä käytän näitä, kun mä oon tehnyt vähän leivonnaisia ja sitten sitruunamehua on sitten laittanut aamulla, kun juon vettä, niin sitä siihen. Puhdistaa hyvin elimistöä. Puolikkaan sitruunan suurin piirtein. Sen voi jättää poiskin, jos ei tykkää, mutta minä tykkään. Nyt maistetaan. Tuolla on suolaa. No kyllä tää suolamäärä riittää. Sitähän saa sitten omalle lautaselle laitettu. Sitten kaadetaan tää munamaitokermaseos tänne vuokaan. Saa ihan kaikki laittaa. Näin. Ja sitten jos haluaa, niin tästä voisi laittaa sitruunaviipaleita tähän päälle, mutta mä jätän nyt pois, koska mä käytän vielä tätä muuhun juttuun, tätä sitruunaa. Sitten laitetaan niitä voinokareita. Täällä on pikkusen voita täällä. Voita on täällä, niin taisi olla juustohöylöjä. Ja juustohöylällä tästä niin
Nää nyt korvaa sitten sen kylkisiivun. Jos haluaa, niin voisi laittaa korppujauhojakin. Sitruunamehuakin olisi voinut laittaa, mutta sitä voi laittaa sitten omalle lautaselle. Näin. Silakkalaatikko on valmis. Hyvä, sitten laitetaan uuniin. No niin, se meni uunin alimmaiselle tasolle. Mä tykkään laittaa aina sen pellin päälle, jos on vielä tommonen leivinpaperi. Jos sieltä jotain, kyllähän sieltä aina jotain saattaa tursuta ja se on helppo ottaa pois tuolta uunista. Se on 180 astetta tää. On kyllä ihana väri pinnassa. Nyt annetaan vetäytyä rauhassa. Herkullisen näköistä ja ihana tuoksu. No niin, nyt on silakkalaatikko valmis ja sehän perinteisesti syödään ja se on oikeasti hyvää niin etikkapunajuurien kanssa. Mulla on tässä itse tehtyä etikkapunajuurta. Sittenkin mulla on ohje mun kanavalla. Mutta tilliä pinnalle ja herkullinen annos. Tossa kerettiin syödä jo päivällä tätä silakkalaatikkoa ja kyllä sitä suolaa vaan olisin laittanut lisää. Eli tää on, kun tässä on tää kala ei ollut siis kun vaan sen ajan kun mä pilkoin noi perunat, niin mä ripottelin sitä suolaa siihen kalan päälle, niin silti tää mun mielestä tarvitaan annos lisää. Mä jouduin ainakin laittamaan lisää suolaa. Ja kyllä jotenkin kaipaa sitä, kun on nyt tottunut syömään mustapippuria, niin sitä mustapippuria kaipasi tähän ruokaan. Mutta kuulkaa, tämä on hyvä. Tilliä pinnalle, toki sitä voi jos haluaa niin laittaa sinne väleihinkin, mutta kaikki ei tykkää sen mausta. Todella hyvää ruokaa tuli, perinteistä silakkalaatikkoa. Hei, kiitos kun katsoit videon. Heukuta jos tykkäsit videosta. Kommentoi. Tykkäätkö silakkalaatikosta ja millä lailla sinä teet? Ei muuta kuin hyvää viikonloppua ja palataan taas seuraavalla videolla. Moikka!